hetkellä ollaan Kattilahallissa Helsingissä IoT Nordic 2017 tapahtumassa. Digitan IoT-palveluista vastaava johtaja Ari Kuukka, sinulla oli aamulla puheenvuoro täällä. Mikä oli viestisi tälle ammattilaisjoukolle? No mun viestini tänä aamuna oli, että nämä uudet IoT-verkkoratkaisut ja teknologiat, joita on viime vuosina tullut ja joita Digitakin Suomessa edustaa, tuovat yrityksille merkittäviä uusia mahdollisuuksia sekä olemassa olevan liiketoiminnan optimointiin, että myös kokonaan uuden liiketoiminnan synnyttämiseen. Miten tämä Digitan LoRa-teknologiaan perustuva ratkaisu on otettu vastaan markkinalla? Onko kiinnostusta ollut? Kiinnostus on ollut erittäin suurta. Tämän alkuvuoden aikana on käynyt lukemattomia keskusteluja kaikenlaisten asiakkaiden kanssa. Ja hyvin selvästi on nähtävissä, että tämä meidän ratkaisu on sellainen, jonkalaista ei ole ollut tarjolla. Ja me ollaan onnistuttu täyttämään tämmöinen selkeä uusi kategoria, mikä auttaa yrityksiä luomaan uusia liiketoimintaa ja uutta tehokkaampaa toimintaa. Voitko avata hieman, minkä tyyppiset yritykset, toimialat ovat olleet ratkaisusta kiinnostuneita? No oikeastaan voi sanoa, että ihan toimialasta riippumatta tämä teknologia tarjoaa etuja. Paljon keskusteluja on käyty logistiikan, infrastruktuurin, energiatoimijoiden, kiinteistöteollisuuden, hyvin monenlaisten asiakkaiden kanssa. Mutta kuten sanoin, sinällään tämä ratkaisu pätee yhtä lailla oikeastaan mille tahansa teollisuuden alalle tai kaupan alalle, toimialalle ja tarjoaa hyvin monenlaisille yrityksille etuja. Kiitos, Ari Kuukka.